Amma, maailmankuulu intialainen hengellinen ja humanitaarinen johtaja, on koskettanut miljoonien ihmisten elämää myötätunnon, suvaitsevaisuuden ja rauhan sanomallaan vuosikymmenien ajan. Vierailujensa aikana hän tarjoaa halauksensa eli darshanin sekä opetuksia, hengellisiä lauluja ja meditaatiota. Tilaisuudet ovat maksuttomia tuhansien vapaaehtoisten epäitsekkään työn ja lahjoittajien anteliaisuuden ansiosta. Myyntituotot ja lahjoitukset tukevat Embracing the World-järjestöä, kansainvälistä humanitaarista liikettä, jonka tavoitteena on lievittää maailman köyhien taakkaa usealla eri saralla, kuten koulutus, terveydenhuolto, sukupuolten tasa-arvo ja naisten voimaannuttaminen, ympäristön suojelu, katastrofiapu, ruoka, vesi ja suoja sekä maaseudun kehittäminen. Tule tapaamaan Ammaa tapahtumassa, joka järjestetään 26. ja 27. lokakuuta Espoon metroareenalla.